Virolainen, toiminut liiketalouden opettajana 13 vuotta, toiminut siinä samalla sivutoimisena yrittäjänä myöskin. Skillsup oikeastaan lähti se historia liikenteeseen siitä, että mä itse huomasin ja moni muukin opettaja, että luokassa ei istu vain 25 opiskelijaa, eikä vain yksi ryhmä, vaan 25 yksilöä. Ja nykyinen tilanne on se, että mulla ei ole aikaa, mä en pysty kaikille antaa henkilökohtaista palautetta, ja siihen ei ole mitään työkalua, ja siitä se lähti liikenteeseen, se mun tarve. Ja nyt uudet opetussuunnitelmat myöskin, mitkä tulee voimaan 2015 ja 2016, ne vaatii myöskin sitä, että annetaan yksilöllistä tukea, kannustetaan, ohjataan eteenpäin. Niin siitä se lähti. SkillsUp on helppo tapa arvioida ja seurata yksilöllistä oppimista reaaliajassa. Se auttaa opiskelijoita oppimaan tavoitteellisemmin, tunnistamaan henkilökohtaiset vahvuutensa ja valmistumaan ajoissa. SkillsUpin avulla opiskelija saa jatkuvaa henkilökohtaista palautetta edistymisestään ja näkee yhdellä silmäyksellä, miten hänen taitonsa kehittyvät. Opettajan on myös ensimmäistä kertaa helppo arvioida uuden opetussuunnitelman edellyttämiä yleisiä taitoja, kuten esimerkiksi luovuutta sekä vuorovaikutus- ja ongelmanratkaisutaitoja. Etenkin nuorten oppilaiden kohdalla uusien taitojen oppimiseen tarvitaan saumatonta yhteistyötä opettajien sekä kodin ja koulun välillä. SkillsUp tarjoaa tiedon oppimistuloksista kaikille osapuolille ajantasaisesti ja havainnollisesti. Jos opiskelija uhkaa jäädä opinnoissaan jälkeen, se huomataan heti, ei vasta viikkojen tai kuukausien jälkeen. Oppiminen saadaan nopeasti takaisin raiteilleen ja opiskelija valmistuu määräajassa. Ensinnäkin opettaja oppii tuntemaan opiskelijat, se oppii näkemään ne kasvot, oppii tunteen nimet, antaa yksilöllistä palautetta. Sitten opiskelija itse näkee sen oman taidot, mitkä on mun vahvuudet tällä hetkellä, mitkä on semmoisia, mitkä ei ole vielä vahvoja, mitkä vaatii treenausta. Opiskelija pystyy pyytämään apua ja huomaa sen, että se on motivoivaa, kun näkee, että mä teen jotain, niin mä menen koko ajan eteenpäin. Sitten vanhemmat hyötyy, ne näkee koko ajan, missä niiden nuoret menee eteenpäin, lapset kehittyy ja ne pystyy antaa kotona tukea siihen. Ja sitten taas koulut, ne näkee sen, että jos joku on esimerkiksi vaarassa keskeyttää, niin pystytään niihin puuttumaan hyvissä ajoin ja antamaan tukea, että näitä keskeytyksiä ei tulisi. No, taloudellisestihan esimerkiksi yhteiskunnassa, pelkästään ammatillisella puolella, niin Suomessa keskeyttää aina 10% opiskelijoista ja aiheuttaa noin 100 miljoonan kustannukset vuosittain. Ja toki koulukin menettää jokaista keskeyttäneettä kohden niin 11 000 rahoitusta.